läsnä oleva kuunteleminen on taito. Se on kyky ja taito, jota voi harjoitella. Harva meistä on hyvä kuuntelija ihan syntymästään saakka, sillä me olemme oppineet eri tapoja kuunnella. Ja sitten meillä on kaikilla vähän omanlaatuinen temperamenttimme ja persoonallisuutemme, että joku jaksaa olla läsnä oleva toisen ihmisen kanssa enemmän kuin toinen. Toinen on vähän vikkelämpi luonteeltaan, joten hän kokee tämän läsnäolon vähän piinaavana. Ja sitten toisaalta joku voi olla sellainen hyvä sydäminen, empaattinen ihminen, niin hän jopa kuuntelee liikaa. No, läsnä oleva kuunteleminen on sitä, että sä tarjoat puhujalle niin sanotun kuuntelemisen tilan. Ja se vaatii ainakin sitä, että pystyt hengittämään. Eli silloin kun toinen alkaa puhumaan ja sulla tulee mieleen jotain kaikenlaista, että ei se nyt noin mennyt tai että miksi hän sanoi noin. Tai sitten hänen puheensa laittaa sut, sä ikään kuin zoomaat itsesi ulos siitä tilanteesta. Niin läsnä oleva kuunteleminen on sitä, että pystyy olemaan, tai sanotaan näin, että pystyy palauttamaan itseensä siitä puhumisen tarpeesta kuuntelemisen tilaan. Tai sitten jos on zoomautumassa ulos siitä tilanteesta, niin pystyy taas palauttamaan itsensä läsnä olevaan kuunteluun. Ja siihen siis tarvitaan hengitystä. Välihengitys. Nyt toi toinen puhuu jotain ihan tyhmää. No, noin 30 sekunnin ajan mun tulisi olla läsnä oleva. Ja se on lähes mahdotonta, jos mä en tykkää toisesta tai hän ei puhu sellaista, mikä mua miellyttää. Niin mun täytyy siis harjoitella kuuntelemisen lihastani. Mä haluaisin keskeyttää hänet alle 30 sekunnissa, mutta mä palaan tähän kuuntelemisen tilaan. Tai sitten hän puhuu jotain niin joutavia, että mä vähän nukahdan, niin mä palautan itseni kuuntelemisen tilaan. Ja kuuntelemisen tila on hyvin rento, läsnä oleva, psyykkinen tila. Eli sun ei tarvitse sillä tavalla tehdä ulkoisesti mitään, liikkua tai elehtiä, vaan asettaudut sisäisesti kuuntelemisen tilaan. Hengität, nautit tilanteesta niin paljon kuin mahdollista. Ahaa, nyt hän puhuu tollaista, kiinnostavaa. Sen sijaan, että sanot, että tyhmää tai hullua. Ja oot tässä kuuntelemisen tilassa. Hän aistii sen. Ja kun hän aistii, että sä oot läsnä oleva, niin hän jotenkin automaattisesti pyrkii sanomaan asiansa tiiviisti. Jos hän aistii, että sä oot zoomannut itsesi ulos, tai sä yrität ehkä keskeyttää häntä, niin silloin hän puhuu vikkelämmin tai puhuu enemmän kuin mitä tilanne sallisi. Joten tämä on hyvin rentouttava, mukava kuuntelemisen tila. Ja arkitilanteissa noin 30-60 sekunnin jälkeen sä voit hyvin alkaa keskeyttää häntä, sillä hän ehkä toistaa sitä, mitä hän sanoo, tai hän on alkanut assosioida kaiken maailman asioihin. Saa ehdottomasti keskeyttää toista, kunhan ensin on antanut kuuntelemisen tilan.